Mikä se on se suppakuuli juttu? Se on valmis. Miksi edes kuvaat tätä, kun et sä teet täällä materiaalilla yhtään mitään? Saatan tehdä. Laitan kuule YouTubeen ehkä. No! Siis pitäis tää leffa olla niin hyvä, että galaksit räjähtää. Jep. Kahdesti. Sä siis voit voittaa tällä videolla sieltä hammo.fi kilpailusta rahaa. Joo, 803 tonnia. Onks meillä edes mahdollisuuksia voittaa sitä? Katsoin viime vuoden voittajia. On. Ja otan nyt tää kamera, niin mä haluan tää homma. 4 tonnin videokamera käsissäni. That's scary. Onko mukaan 4 tonnin kamera? On. No, eihän mä edes tarvi osallistua mikään kilpailuun, mä vaan tuo kamera. No. Ei Mistä sä saat muuten ton DVD-soittimen? Lainasin Kaisalta. Mitäs se siis sisään? Fun bunch of ideas. Se on kuule siistein dokkarikoosta, minkä oot ikinä nähnyt. Näkyykö siinä mua? Ei. Entäs mua? No, totta kai pakko oli laittaa The Wrath of Olli sinne. It's a kind of fail. Ei mun mielestä. Ja nyt ennen tämän näyttämisen kerron, että kiitoksia siitä, että olette tämän vuoden aikana, mitä on tehty. Tätä niin auttanut mua. Ja sitten jos tulee mitään kohtia, mistä ette tykkää, kertokaa mulle, koska mä voin korjata. Ja nyt toivon, että tää saa kaikki hymyilemään. Jopa Jannekin. Kumminkin on No, Hesma. Mikä se Fun Bunch of Ideas oikein on? Et sä mukaan tiedä? En. No, meistähän kertoo. Se on yksinkertaisesti sanottuna idea, jossa hauskasta ideasta tehdään hienoja videopätkiä. Esimerkiksi tässä elokuvassa emme tähdenneet tietynlaiseen tyylisuuntaan, vaan tähtäsimme ideoiden toteuttamiseen.
Suurin piirtein Hesman nimityskin tälle idealle kertoo koko jutun. Eli fun, bunch of ideas, suorana suomennoksena hauskaa, kasa ideoita ja järkevänä suomennoksena se on kasa hauskoja ideoita, kuten tämä. Niin, nyt Messi näyttää tämän idean ensimmäisen koosteen, jota ei nähnyt kukaan muu kuin työtiimi, testikatsojat ja yhden kilpailun jälkeen moni muukin. Nytten ekaksi Messi näyttää, miksi lumi on mun toiseksi lempparipaikka laskeutua. I gotta cover up a cover in his logic. I wanna see you when I drop it through the fast speed. What's to say I walk away? Fuck it, I did it. What's next to say? I found the ground, make him all go loud. I wanna see you when the sun goes down. I found the ground, make him all go loud. I wanna see you when the sun goes down. I found the ground, make him all go loud. I wanna see you when the sun goes down. I found the ground, make him all go loud. I wanna see you when this night goes down. At least by a didn't stop the dropping through the fast speed. I had my body trying to swing with this fantastic. I don't need money, I can use a piece of plastic. If you have a question, then just go ahead and ask it. Once you say I'll walk away, once you claim that you did it, how courage to say, claiming that I won't go away. Fuck it, I did it, all that's to say. I found the ground, make them all go loud. Jätkä aina te kasaa kolmosen. No menee silti. Joo. I wanna see you when this band goes down. Siisti! Kuvaankin kaivataan käsiä. No just siisti.